Arvoisa kuulia, kuuntelet sitä aitoa alkuperäistä ja mustavalkoisinta. Kuuntele Turun palloseuran virallista podcastia, kästiä Saa nauttia. hunajakääs vauhdin takaa onni pyörä. Äänen isäntänä toimii Eero Tuominen. Tähän päättyy pitkä odotus. Ja tästä myös alkaa Hunajakästin jakso numero 97. Ja tämänkin kovan ajon tarjoaa tietenkin onnipyörä. Se pyöristä parhain ja sähköisin terveisiä kotirannan tompalle. Ja vieraskin on paikalla, eikä mikä tahansa vieras. Tervetuloa meidän mielestä aika monenkin muun mielestä liika paras maalevahti. Lassi Lehtinen. Kiitos, kiitos. Miltä tuo kuulostaa sun korvaa tässä niinku ensi purasolla, tuo liikan paras tässä sanottuna? No, hyvältä se kuulostaa mun korvaa, mutta aika kova väite kumminkin. Mutta hei, numerot on tukena. Kolme nolla peliä tällä kaudella, vakuuttavaa tekemistä, torjuntaprosentti taitaa olla 92.9 jotain tyylisesti. Ja sä oot voittanut Turun puolellesi, mikä on tietysti ei turkulaisena äärimmäisen harvinaista, niin ei ihan ehkä katteetonta väitettäkään ole, vai? Onko mennyt niin kuin ajattelit? No joo, pelit on omalta osalta mennyt, mennyt kyllä hyvin, että et päässyt paljon pelaaja ja, ja peli on rullannut. Ja. Kyllä meillä on, mun mielestä tuo auttaa siihen, että kyllä me puolustetaan aika, aika hyvin ja koko viisi Ja, ja, ja sitä oli voimaa ollut kyllä tosi hyvää. Kyllä mun mielestä on aika kiva operoida takan. Millaisella tavoitteella tuli Tepsiin? Mä soitin sulle viime keväänä, kuulin, että Tota, lappu on tehty ja otetaan osalta tiedotteeseen ja että sanoit siinä puhelimessa jotain, että en mä nyt oikein tiedä, mitä, mitä mä nyt sanoisin, niin, niin tota, osaatko sä nyt sanoa ehkä paremmin sen, että tota, onko TPS aika tähän mennessä ollut sellaista, mitä se tulit tätä hakemaan? No joo, kyllä toi se, tää viimeinen lukkokausi, niin se oli itseltä vähän niin kuin pohjanoteraus, että, että, se oli aika, aika, vaikea ja käytiin vähän pohjalla hakemassa vauhtia. Ja ja, ja, et siinä mielessä kyllä ollut, että et päässyt taas nauttimaan jääkäkosta ja päässyt pelaamaan. Ja, niin on niin ollut kyllä tosi hyvä, hyvä tämä Turku. Mikä siinä oli siinä toistaiseksi viimeisessä lukkokaudessa semmoinen, kuten sanoit, niin veti vähän pohjille, koska kuitenkin oli alla Suomen mestaruuden torjuminen Rauman lukolle ja Rauman kaupungille, niin mistä johtui sitten se, että viime kausi oli vaikea? No, niin, se on va vaikea kysymys. Toi, kyllä siinä oli, siinä oli, koko joukkueella vähän, vähän vaikeat ja tietenkin kovat odotukset oli aika nappikausi koko joukkueella ja itselläkin. Niin, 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 öö, se oli vähän sellainen, en tiedä mitä siinä sitten oli, varmaan sit liian kovat odotukset siihen, että sitten sit pelistä ei oikein oikein tullut mitään, että se oli vähän semmoista väkinnäistä ja, ja, ja sitten se lähtikin vielä väärään suuntaan niin ei se missään vaiheessa lähtenyt rullaamaan. Ja, ja, ja. Koko ajan oli semmoinen vähän puskeminen päällä ja sit, sitten se päättyikin sit siihen aika nopea. Saki duulin tuli onneksi sit, sit siinä lukkoon ja, ja, ja sai vähän meikäläinenkin hengähtää siinä ja, ja, ja sitten se otti hyvä, hyvin vastuun siitä ja, ja, ja pelasikin sitten aika loppukauden. Et, et. Et, et, näin siis täl, tässä bisneksessä menee. Maali, Maalissa ei voi olla yksi kerralla. Hyvin sanottu, mutta se pitää paikkansa. Missä vaiheessa päätit viime kautta, että nyt riittää lukko, nyt haetaan jotain muuta? Öö. Ei sitä ollut kyllä missään vaiheessa, sillä oli päätetty, että et, et kyllä, niin siinä oli, oli niin että nyt nyt haetaan kyllä jotain, jotain muuta, että et, et, vähän lähti junnaamaan paikalla, että sit piti hakea vähän jotain uusia järsykkeitä. Ja, ja. Miten monesta joukkueesta sä pääsit niin sanotusti vähän niin kuin karkikaupassa kolla, niin päästään valkkailemaan, että otetaanko salmiakkeja vai lakua vai jotain sitä välitä, niin miten monesta jengistä sä pääsit valitsemaan, että joo, ei tonne, ei tonne ja joo, jatketaan Tepsin kanssa keskustelua. No tää irto, irtokarkkihylly oli kyllä vähän tyhjä tossa loppukaudesta. Et, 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 et kyllä siinä oli ainakin liiga osalta, niin kaikki, kaikki oli mennyt jo siinä vaiheessa. Te, tää tepsi tuli niinku sieltä ale, ale hyllystä tai siellä mitä niinku tarjouksen. Et, et se kyllä sattui meikäläisellä aika hyvin. Et, et. Mitä sä tulit tänne hakemaan? Mikä oli siinä Tepsin diilissä muuta kuin se, että muita, muita ei välttämättä sitten ollut pöydällä, mutta mikä suo kiinnosti Tepsissä? Tiedetään kuitenkin, että vuoden lappu on kyseessä, niin mikä siinä oli siinä Tepsissä, että, että no, tuonne lähdetään? en tietenkin tunsi, niin hän oli siinä iso roolissa, otti mu muu yhteyttä ja, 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 ja sitten asiat meni aika, aika nopeasti purkkiin. Et, et, et se oli mua, mikä mua kiinnosti ja, ja, ja sitten kyllä kaupunkiin tässä Rauman lähellä, niin kyllä se, kyllä se toi, sekin on semmoinen juttu, mikä kiinnostaa. Ja, ja. Hei tuosta Moisesista, kun nyt aika moni puhuu ja niin kuin pitääkin puhua, huikea, huikea, ukko ja huikea valmentaja, paljon nähnyt ja kokenut, kokenut Nalle Karhu, isä hahmo tuolta alakerrasta, niin tota, miten Mose otti sut niin sanotusti vastaan ja ehkä vähän vielä taustatan kysymyksen tarkoitusta sillä, että miten moseotti sen homman haltuun sillä, että nyt Lassi unohdetaan se viime kauden vaikea aika lukossa ja nyt aloitetaan tekemään jotain uutta. Miten se tapahtuu? No aika lailla tolleen mitä sanoitkin, että, että ja Nalle Karhu otti aika avois yli vastaan ja Joo, joo. Ties, ties tasan tarkkaan, että mihin, mihin pystyy ja sanoa, että et ehkä on välillä ihan hyväkin, että tulee vähän lunta niin, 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 pääsee sitten taas vähän herättelee ja, herättelee ja sitten hyvä lähteä rakentaa si siihen, että, et, et on jostain mistä ponnista. Millaisesta maalivahtivalmentajasta sä tykkäät? Ja tietysti Moselle tästä varmaan lähtee jotain pisteitä, että Mosen tyyli varmaan on, on sun mieliä, mutta kun katsotaan vaikka meidän sosiaalisen median kuvia tai jos joku sattuu olemaan tota silloin lounalla tuossa Aura Premium Loungeissa, kun te olette jäällä, niin aika usein Mose karhumaiseen syleilyyn tai sitten kuten Andy Karevin kanssa teki sille, että naamat vastakkain ja jotain, puhutaan, mutta kukaan ei tiedä, mitä sitten siellä puhutaan. Niin mistä te yleensä puhutte sellaisessa tilanteessa? Mitä hän sanoo sulle? Joo, ei paljasta ihan, ihan kaikkea. Mutta jotain tämmöistä kuitenkin psyykkistä koutsausta, että hei, sä oot valmis tähän, tai että tästä tulee hyvää, että mä, mä oon katsonut, sä oot valmis tähän iltaan, mitä se on? Se on vähän tämän, tämän tyyppistä, että et, et pitää valmistautua mentaalisesti siihen iltaan ja, ja sit ei siinä mitään ihme, ihmeellisyyksiä kyllä sanota, että et, mut... siinä sanotaan, taika aika siinä sanota. Ymmärrän, ymmärrän. Jätetään ne taikasanat no. sitten pinnan alle pohdittavaksi, mutta tota koetko olevasi tällä hetkellä tässä mennään kohti marraskuun loppua, niin tuota parempi maalivahti kuin vuosi sitten ja jos, niin miten? No kyllä, kyllä mä koen, koen silleen, että on, on mennyt eteenpäin varsinkin viime kaudella, että siinä käytiin sen verran alhaalla niin he, henkisestikin, niin, niin, niin nyt mä oon kyllä ihan toisessa ääripäässä, että kyllä itseluottamus ja luotto omaan tekemiseen on kyllä kova. Ja se näkyy myös niissä tilastoissa, mistä muodostuu maalivahdille hyvä itseluottamus. Ehkä vähän tyhmä kysymys, koska vastaus on varmaan se, että saa kiekot kiinni ja tajuu, että on tulee jotain. Mutta miten se itseluottamus sulla täytyy nyt rakentaa viime kauden jälkeen? No kyllähän se lähti, lähti siitä, että ihan ensimmäiseksi se lähti sieltä niin siellä, siellä raumalti jo, että niin siinä ei päässyt hirveästi pelaamaan, niin lähti sieltä treeneistä aika, aika, hyvin rakentaa ja kyllä se niin sielläkin jo alko, alko, jo hyvin tarttumaan, että et, et siitä se lähti oikeastaan rakentumaan. Sitten sit kesä meni siinä, niinku, siinä, harjanteelle ja sitten sit jatkettiin vasta sitä samaa, et, et, siitä, siitä, se on niinku lähtenyt. Et reenien kautta oikeastaan siitä se lähtee ja sitten peleistä tuli, mennään esiintymään ja, ja, ja sitten se lähtee siitä vielä nouseen niinku nousee entisestä. Sä oot esiintynyt tällä kaudella aika paljon. TPS-maalilla on tullut kolmen pelin viikkoja ja tässä on kautta vielä ihan jonkin verran jäljellä. Miten sulle sopii tämmöinen asetelma ja samalla kun tällä kärpäset lentelee studion kuumissa, kuumissa valoissa, niin tota, miten sulle sopii tuommoinen, sanotaan nyt tässä suoraan ainakin tällä hetkellä selkeän ykkösmaalivahdin tontti ja se odotusarvo, että taas pitäisi pelata, taas pitäisi pelata, että semmoista välttämättä, että otanpa tuohon huilipelin ja toinen maaliin, ainakaan tällä hetkellä ei ole. Miten se sulle maistuu? Kyllä maistuu mulle hyvin, että kyllä mä pelaan mielellään vaikka kaikki pelit, että ei, ei saa mulla mikään ongelma. Eli se ei tunnu, tunnu raskaa tässä, jos se jatkuu tommosena, että sä vetelet illasta toiseen niin sanotusti? No ei, nyt kun esimerkiksi viime kaudella puolikaa oot istunut penkillä, niin kyllä, kyllä, mielellään on siellä maalillakin Eli Et kyllä miltä se tuntuu sieltä toisen niin Juuri näin. No miltä se on jäällä tuntunut? Jäällä on kyllä tuntunut tosi hyvältä. Joukkueen kannalta, onko ollut semmoinen alkukausi, kun tuosta Taas jatketaan kahdella vieraspelillä tätä viikkoa ja maaottelutauon jälkeistä aikaa, niin nyt unohdetaan oma, oma venyminen maalilla, niin tuota, mitä havaintoja joukkueen pelaamisesta? Millainen joukkue sinun edessä on? No, kyllä meillä on, meillä ja niin tolleen, niin kyllä meillä on ihan kilpailukykyinen, kilpailukykyinen joukkue, että mun mielestä pitäisi ehkä napsu vähän saada sitä hyökkäyspeliä jotenkin paremmaksi si ja sitä kautta sit vähän tehoa, että saisi vähän semmoista vapautuneisuutta siihen peliin. Ja, että se on mun mielestä meidän semmoinen pieni kehityskohde ehkä. Entäs sitten pakiston takana puolustuspelaamisen, puolustuspelamisen suhteen tepsi on ollut ihan niin oikeallakin raiteella, niin tuota, mitkä on sulle maalivahtina sellaisia signaaleja ää, nimenomaan oman pään puolustuspelaamisen kannalta pakiston suhteen, jotka antaa sulle niitä merkkejä, että se tehdään oikeita asioita. Millä se Pakistan takana sä tykkäät pelata? No sellainen, että puolustaa tai niin sitä maalia edustaa, puolustaa ja keskustaa, että, et, et mä hoidan sitten kaikki, kaikki loput, niin sillä mä tykkään operoida. Karilla turnaus oli ja meni. Minä ajattelin, studio yleensäkin tuolla jo päätään pyörittelee, että miten se Lehtinen ei ollut leijonin maalilla. Odotitko kutsua? Rehellinen vastaus. No sanotaanko niin, että odotin ainakin enemmän kuin viime kaudella. Mikä oli reaktio sitten, kun huomasit, että ei tarvi tulla Turkuun leijonapaita päällä torjumaan? No, katsotaan ensi kerran. Hyvin diplomaattista olla sitä. Mä olisin odottanut tähän jotain semmoista, että no, en tiedä, en tiedä. Entä sitten liiga? Sua valittu valittu marraskuun pelaajaksi, yritettiin somessa, Todella vahvaa kampanjointia ja äänten ei kalastelua, vaan ehkä enemmänkin niinku ihmisille tietoisuutta siitä, että eihän voi olla mitään muuta vaihtoehtoa. Niin kävi mielessä, että se ehkä olisit voinut olla siinä liikan marraskuun paras pelaaja? Mm, ei kyllä oikeastaan siinä, siinä ei kyllä käynyt mielessä, mutta mikä se, oliko se lokakuun, niin Joo. vai eka syyskuun, niin se Taisi olla silloin. Se. Kävi ehkä mielessä. Mutta mutta Andre on aika kova siskus siihen niin silloin, ei maahan mitään. Juuri näin. Öö, Hämeenlinnassa jatkuu pelit. Siitä sitten taas Raumalle. Millaisia asioita joukkueen kanssa on puhuttu? Tai ennen kuin vastaat joukkueen osalta, niin miten olette Moisasen kanssa lähteneet valmistautumaan tähän kauden jatkumiseen? Mistä on puhuttu? Mitä on tehty? No ihan samat, samat teesit on ollut. Et, et, et. Et se on valitettavaa, että noilla alkukauden peleillä ei oikeastaan tee, tee mitään. sama työ pitää tehdä uudestaan ja, ja pitää tää hatusta taas kerran. Ja, ja, ja. Nyt, siinä on nyt nyreenattu ja tänään oli taas treenit ja, ja, ja sitten huomenna kohti Hämeenlinna. Entä joukkueen osalta? Mitä olet, tai mitä voit kertoa, mitä Ahokas on kopissa puhunut? Tai joku öö, muu valmentajista. En ole ollut varmaan paikalla, kun en, en, tiedä yhtään mitään. ollut jäälle Mosenga. Hyvä vastaus. Hei, sulla on vuoden lappu tänne. Ei nyt, meillä ei mit, mitä paperia mitään papereja nyt allekirjoitettavana tähän tilaisuuteen, mutta tota, onko, jättäviä, onko jättäviä. mahdollista, että, tota, onko mahdollista, että teet jatkotepsi tepsi? Miksei, miksei kyllä, kyllä, mä tykännyt olla, että, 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 kyllä on mahdollista. Mahtavaa, mahtavaa. Mitä kaikkea sä teet vapaa-ajalla? Tuossa kuultiin huhuja, että frisbee golfista tykkäät ja kohta lähdetään tuo putti vihreälle sitten kokeilemaan mailan kanssa, tota, miten se pallo löytää reikää, mutta tota, mitä sä teet Turussa silloin, kun sä et kiekkoja? No juu, molemmat, molemmat golfit on kyllä tuttuja, että frisbee golfi ja, ja, ja normaali golfi, niin niitä tulee välillä pelattua ja Haapasen Topiaksen kanssa käydään välillä heittelee ja sieltä tulee kyllä lunta Kummalle? Me ei osa <laughs> että, on ihan yli äijä Okei, okay, tämä pidetään mielessä. Ö- puhutaan aina, että erikoisia persoonia, omanlaatuisia hyypiöitä ja tyyppejä, niin tota, miten sä istut tuohon toho, toho siinä mielessä, että pystyt sä unohtaa jääkiekkoa ollenkaan vapaa-ajalla, vai onko se itse asiassa helppo asia unohtaa? No, kyllä se, kyllä, kyllä se jotenkin vain pyörii vähän mielessä. Et kyllä se on vähän niin kuin sellainen intohimo ja, ja, ja sellainen, että kyllä, kyllä, se vähän niin pyörii koko ajan mielessä, vaikka, vaikka ei sitten aina ja, ja Mutta tietenkin koittaa jotenkin sit muilla asioilla ottaa sitä pois mielestä. Et... Rituaalit. Kotipeli, Rittu, kotipeli rittuvaa. tulee, ajatella peliakapua 7, 16.30 paikalle, ehkä sinne Siimoren haastattelu. Niin onko sulla jotain tiettyä kaavaa, jonka sä toistat aina? Eli sä tut hallille samaan aikaan, teet jotain tiettyjä juttuja, onko jotain? No, aika lailla, ne menee eka hallille ja laitetaan varusteet kuntoon ja mailat ja sitten mennään vähän palloringin vähän pomputtelee palloa ja, ja, ja. sitten vähän lämmitellään ja sitten mennään jäälle. Ei, ei mulla mitään sellaisia ihan eri, erikoisia joita. Missä vaiheessa vaikut siihen tuota, sen tilan, että jos, jos sulle ei kannata enää sanoa mitä tai puhua mitään, koska sä oot täysin siinä ei, ei mul... pelimoodissa, vaan ollenkaan siihen? Ei mulla ole kyllä sellaista, että mulla ei voi sanoa mitään, että kyllä, kyl mulla voi ihan, ihan puhua. Öö. kyllä, kyl se menee sitten varmaan jäälle, kun mennään, niin sit en mä siinä mitään itse ainakaan hirveästi puhu. Et. Et, et. Anna torjuntojen puhua puolestasi niin sanotusta. Joo. Hei, tähän loppukevennyksenä, niin kun lähdetään golffailemaan, niin tota, sanoin sulle tuossa alkuviikosta, että Lehtinen unäkästi vastasi muistaakseni, että onko ihan pakko, että ota joku muu. No, näinhän ei voida tehdä tässä tilanteessa, koska olet kansan suosikki ja, ja, muuta vastaavaa, mutta tota, etkö tykkää esiintymisistä? Koska jäällä kuitenkin tykkäät esiintyä. Joo, ei ole kyllä tämä esiintymispuoli, ei ole kyllä ilman kamoinen. ei ole kyllä meikäläisen lemppari juttu. Mieluummin esiinny jäl päällä. No nyt kun mietit, tässä ollaan kuitenkin jauhettu ja ihan naura nauranutkin olet välillä. Mä oletan, että sä oot viihtynyt, niin tota, millainen kokemus? Ihan hyvä kokemus. Että Voin ehkä, ehkä tulla uusiksi, katsotaan. Joo, sovitako näin, että mennä marraskuuta, niin... Jos pakkoa taas niin, niin, joo, kyllä, kyllä. Mutta sovitako näin, että me kutsumme heti sinut uudestaan, kun seuraavat kolme nollapeliä tulee täyteen? No niin. Saman tien. Se on varmaan sillä selvä. Hyvä. Minä kiitän ajastasi ja ennen kaikkea torjunnoistasi. Sitten lähdetään golfaille. Kiitos. Kiitos. Nyt on tullut se aika päivästä, kun selitykset ei, ei enää kelpaa, vaan lyönnit, kelpaa ei riittää. Ole hyvä, kymmenen palloa ja Kenellä oli viidellä reijityksellä kärkeä. Neljä. Hmm. Oi, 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 oi. Kenttämies jättänyt hommaa Joo, kyllä, taamalla. siinä oli. Hei, sanoit tuossa, että frisbee golfi maistuu, niin tota, mikä siinä on se juttu, mikä sinua kiinnostaa? Toi, Kyllä mä tykkään näistä. Ja eka sisä. Golfis, ne on aika semmoisia lepposia, rauhallisia lajeja. Ja, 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 siinä pääsee vähän ton luontoon kävelemään. Joo joo, juuri näin. Ihan, ihan muihin maailmoihin. Et siellä ei kyllä muut ajateltu, kun tätä ja pääsee vähän kavereitten kanssa. Aivan, aivan. Kyllä so. noin hyviä on, aivan. ei mene reikää, muuten hyviä. Lähelle ei lasketa. Mutta sen parempaa kuin Tomppa Kalliolla. Tompalle lämpimiä terveisiä nollatuloksen myötä. myöt. ei omaa puttereen. Kaksi. Nyt tässä on, tai nyt, nyt on niinku omissa käsissä. Nyt on omissa käsissä. Kolme sisää ja kärki. On hyvä. Kärkeen sitten vielä nyt kun on jaettu johtoasema Juhani Jasukassa, niin tuota, kolmesta yksi isä ja Lassi Lehtinen siirtyy Hunajakolfin kärkipaikalle. Kyllä. Siellä on Timu päällä. Erittäin kaunista. Viisi sisässä. Onnen kyynelet valuu pitkin tuotantotiimin poskipaita. On on. On, on on. on kova. Hei. 6 10 vahva hunekas, mutta tää oli myös vahva, vahva. Mitä? liittipeukku siihen päälle. Tota, oliko semmonen tulos, mitä, mitä lähdit hakemaan? Tai en, mitä en lähdit mä en hakemaan? oikein osannut odottaa tästä mitään, että lähdettiin. Mut ei toi nyt kovin vaikea, että laittoi vähän sinne päin. Just näin, voittajat muistat. Kiitos Lassi. Kiitos paljon.